Konnichiwa ja terveiset Shibuyan kaupungin osasta. Tässä takana meillä on erittäin kuuluisa tapaamispaikka, eli Hachikon patsas. Ja tähän liittyy tämmöinen erittäin kaunis tarina uskollisuudesta. Eli tämä Hachiko-koira oli 1920-luvulla eläneen professorin koira. Ja joka aamu hän saattoi tämän professorin töihin ja illalla haki 7 pois. Isäntä kuoli ja se koira Hachiko vielä 11 vuoden ajan haki, uskollisesti tuli isäntäänsä tänne hakemaan. Ja siitä tuleekin tämmöinen sanontaakku, että Hachiko de Shichi Ji. Tämä Shibuyan alue on tämmöinen erittäin trendikäs, täällä on paljon nuoria, paljon tavarataloja, muusikoita, katutaiteilijoita, ihan erilainen kuin vaikkapa eilinen. Arigato.